Oletko sä tullut hulluksi? Mulla on kaikki tarvittava näkemys ja kokemus siitä, mitä tämä työ vaatii. Siis Gunnarin paluuhan olisi aivan ihanteellinen ratkaisu meidän ongelmaan. Sä et voi ryhtyä näin vastuulliseen työhön kansainvälisessä suuryrityksessä, tuossa elämäntilanteessa. Mun elämäntilanteeni on riittävän hyvä. Tervetuloa takaisin. Kiitos. Mukava olla täällä taas. Tämä kyllä herättää huomiota. Niin on tarkoituskin. Onko mahdollista lyödä lukkoon nuo pian? Mä haluaisin esitellä ne meidän yhteistyökumppaneille. Mä annan nämä mun sihteerilleni. Hän saa kirjoittaa nämä heti puhtaaksi. Ja sitten tämä onkin enää sinun allekirjoitustasi vaille. Hienoa. Mä alan nyt runoilleen esittelypakettia. Työn iloa. Kiitos. Sitä riittää. Seis! Mitä ikinä oot tekemässä, älä jatka. Kuka sinä olet mua käskemään? Henkilö, jonka maine on vaarassa, jos sä töpeksit täällä ja joka on johtanut tämän firman siihen, missä se nyt on. Joka jätti kaiken sitten noin vaan tuuliajolle. Se ei tarkoita, että sä voit palata hallituksen puheenjohtajaksi. Mä tein sen jo. Onko hän ehtinyt tehdä jo jotain muutoksia? No anna tulla. No se, että Gunnar palasi takaisin, oli kyllä kieltämättä aika yllättävää. Ja hänen tekemänsä linjaukset vaikuttavat yhtiön jo nyt. Just tota mä pelkäsin. Mutta kaikki ovat ottaneet ne vastaan erittäin positiivisesti. Ja kun tiedotimme Gunnarin paluusta, niin pörssikurssi lähti jyrkkään nousuun. Meillä alkaisi ensi viikolla tuommoinen näin teet lähtemättömän ensivaikutelman kurssi. Se on hirveän hyvä. Okei. Onko sä käynyt sen itse? Mä opetan sitä.